taas, tässä on puhtaita pyykkejä, mun pitää purkaa tää ensin, tää on ihan täynnä vaihteeksi. Sanon vaan sen, että voin suositella pyykkikonetta, jossa on ajastin. Hei! En mä sanonut, että sä tuut tänne. Äiti vaan näytti katsojille, että tommonen ajastushomma on tosi kätevä. Mutta toi voi tule tänne. Toi voi tule tänne suihkuun nyt. Nyt lähdetään pyykkiä kultaa. Jostain syystä viime aikoina on nämä kaikki kotityöt ollut himppasen haasteellisia. Toivon kanssa kaksin ollessa kaikkiin kotitöihin menee noin 10 kertaa kauemmin, mitä meni aikaisemmin aikaa. On vähän hektistä. Ja voin kyllä myöntää, että siitä on nyt vajaa 7 vuotta aikaa, että on ollut tonikäinen muksu. Niin aika on todellakin kullittanut muistot. Olin unohtanut, mitä se on, kun vauva oppii liikkumaan. Voin ihan sen tässä nyt kaikelle kansalle myöntää. 4 kertaa on sen aiemmin kokenut. Tämä on nyt 5. kerta. Mutta silti jaksan olla yllättynyt tästä asiasta. Ei se mitään. Tää on yksi vaihe elämässä. Mä odotan tosi innoissani, että koska Toiva oppii nouseen, siis ihan niin kuin nouseen seisomaan tukea vasten. Merkkejä siitä kyllä on jo olemassa. Nyt hän nousee niin kuin polvilleen ja pari kertaa on siis noussut ihan jaloilleen kyllä. Eiköhän se tässä lähiaikoina tapahdu ja sit se on kuulkaa meno, sanonpa vaan. Joo, mä sain yhden ripustettu. Siis kattokaa nyt tätä yhtä. Tätä hän nyt tekee sitten joka paikassa ja koko ajan. Jokaista niin kuin mahdollista kohdetta vasten täytyy nousta tolleen. Niin, tolleen polvilleen nousta seisoo ja sitten siellä ihmetellään ja maistelussa on 8 kuukaudesta ylöspäin tarkoitettu broiler kasviksilla. Anteeksi, ei. Ei. Näette, minulla on nyt tämmöinen osameikki. Täältä puuttuu ripsari. Täällä on vähän ripsaria, kunnes hän alkoi olla sen verran haastava maistellessaan muun muassa kylpyhuoneen pesemiseen tarkoitettua tiskiharjaa ja läprättyään siellä noita pesuainepurkkeja sun muita. Totesin, että on ehkä parempi lähteä pois sitten tuolta vessan alueelta. Siirryimme keittiöön ja yritän saada tämän minun kotiäitimeikin nyt loppuun, koska lähdemme hakemaan Nikoa töistä ja mä olin ajatellut, että me käytäisiin jossain syömässä joku pieni välipalahomma. Niin ajattelin, että olisi kiva vähän ehostautua, mutta on tää kyllä vaikeeta ihan oikeesti. Tää on niin vaikeeta. Nostan hattua niille äiti-ihmisille, jotka joka päivä ehostautuu. Onko semmosia olemassa? En tiedä. Jos miettii, että huolehtii lapsista, kodista, omasta kunnosta. Ja sitten on niin kuin vielä aikaa laittaa tuohon naamatauluun juttuja, niin ei millään pahalla, mutta mä en niin kuin käsitä. Siis nukkuuko semmonen ihminen koskaan? Siis nukkuuko semmonen ihminen esimerkiksi yöunia tai nouseeksi aamuyöllä, kun lapset vielä nukkuu, niin nouseeksi aamuyöllä tekeen osan kotitöistä ja sit meikkaa ennen kuin se lapsi herää tai ne lapset ja sitten se päivä jatkuu niinku siitä. Vai miten tää on niinku käytännössä mahdollista? Voisiko joku selittää, koska mä en oikeesti tajua. Mitäs juttelet siellä, Toivo? Mitäs juttelet?
Tässä on meidän treffit nykyään. Mä haan äijän töistä, niin meillä on tässä niinku automatkalla 10 minuuttia kahden keskistä aikaa. Paitsi sitten yksi huutaa tuolla takapenkillä. Äiti, koit, missä se on ne kulta? Oletko siellä kahvilassa? Elämäsi ensimmäistä kertaa kahvilassa? Kyllä. Joo. Niin. Kadi. Lohisalaatti ja kanasalaatti, mutta tähän ei nyt tullutkaan leipää mukaan. Otat se tommosen. Toivo. Valkkaa kumpi näistä. Tuu lähemmäs. Tämä vai tämä? Ai sä tykkäät siitä. Ei. Toivo valkkas tän. Voi rakas. Onko se tänne? Että mä ajattelin katsoa A-studio. A-studio tuossa kaikessa rauhassa, mutta juu, ei tästä tule kyllä yhtään mitään. Kato, kun äitin piti katsoa uutisia. Tästä ei tunnu oikein yhtään mitään. Näköjään nettikin meni rikki. Oho. Kuka siellä netis on? Toi pömpä ei vissiin hajos. Missä toi on? Äiti on täällä. Moi. Kukku. Älkää välittäkö mun silmän ympäryksistä. Mä poistin just tuolla silmämeikin poistoaineella. Ripsarit ja kulmat. Kello on nyt 9. Mä menen käymään nopeasti vielä suihkussa ja sitten alkaa Toivon nukutteluhommat. Huomenna aikainen herätys. Kiitos kun kattelit tämänkin videon. Muista tilata kanava, jos et ole vielä tilaa. Ja mä ainakin itse tykkään tilata aina semmosen kanavan, mitä mä tykkään kattella ja näin. Että jos mä niinku aina palaan jonkun tietyn henkilön videoihin uudelleen ja uudelleen, niin sit mä aina tilaan sen kanavan, koska sit on mukava, kun ne tulee suoraan tohon. Me nähdään taas seuraavalle videolla. Oikein ihanaa viikonloppua kaikille. Morjes!